Nytkö me ollaan siirrytty jo pitkän sillan tälle puolelle? Tällä puolella on aina parempi meininki ja paremmat bileet. Epäilemättä. Mitäs meille työttömille on tällä kertaa luvassa? Mennään eka kattoon Pertin valintaan, mikä meininki. Putiikki on Pertti Kurikan nimipäivien jengin perustama ja se toimii Outsider-taiteen välitystoimistona. Tämän yhteiskunnallisen yrityksen tuotto ohjataan niin sanottujen erityisryhmien työllistymiseen. Myöhemmin mennään jutskaamaan Tatsin Pepin kanssa kahvilalyhtyyn. Ei muuta kuin nokka kohti Pertin valintaa. Hello! Tervetuloa Pertin valintaan. Pertin valinta on Outsider-taiteen kauppagalleria ja tuotantotalo. Meillä on täällä esillä Outsider-taidetta ja myynnissä myös järjestetään tapahtumia, taidenäyttelyitä. Suurin meidän vuosittainen tapahtuma on Outsider Art-festivaali osana Helsingin juhlaviikkoja elokuussa. Vuokrataan myös tiloja, jotka näkyvät tuolla, kaikenlaiseen erilaiseen toimintaan ja tapahtumiin ja sun muihin. Ei muuta kuin tervetuloa. Moi Peppi. Me käytiin meidän toisella videolla katsomassa Tatsin, miltä työttömyys näyttää valokuvanäyttely. Kerrotko tarkemmin, kuka olet ja mikä on Tatsi? Moi Johanna ja Siri, kiva kun tultiin yhdessä tälleen juomaan kupit kahvia. Tatsi on työttömien AY-jäsenten tukiyhdistys ry, mutta koska nimihirviö on sen verran paha, niin käytetään ihan vaan tätä Tatsia. Me ollaan semmoinen noin 30 vuotta pian maisemissa ollut laman aikana perustettu työttömien tukijärjestö ja meidän ennen kaikkea kohderyhmää on SAK-laisten ammattiliittojen jäsenet, mutta koska meillä on myöskin esimerkiksi STEA-hankkeita, niin meidän toiminta on avoin kaikille. Ei me kysytä, että minkäs liiton jäsen olet, vaan toivotetaan tervetulleeksi meidän toimintaan. Toiminta on kaikkia sellaisia, jotka tarvitsee sen oman työttömyyden kanssa jeesiä. Mitäs työttömyyteen tällä hetkellä sun näkemyksen mukaan kuuluu? No ei sinne nyt ainakaan hyvää kuulu. Onneksi 300 000 työtöntä kuukausitasolla ei ole mennyt vielä rikki. Mutta toistaiseksi talouden suunta ei ole myöskään kääntynyt, joten voi olla, että me päädytään vielä semmoiseenkin tilanteeseen vuoden 2025 aikana, että meillä on yli 300 000 ihmistä työttömänä. Se on yksi huolenaihe. Toinen huolenaihe on se, että pitkäaikaistyöttömiä, eli yli 12 kuukautta työttömänä olleita, niin heidän määränsä on vuoden 2024 lopussa ylittänyt jo 100 000. Eli siis meillä on yli 100 000 ihmistä Suomessa, jotka ei omasta halustaan huolimatta työllisty. On nimittäin voitu näyttää esimerkiksi OECD ja SAK-tutkimuksissa, että semmoinen noin 93-96% työttömistä haluaisi oikeasti olla töissä. Ja se tarkoittaa sitä, että jos meillä on se 100 000 pitkäaikaistyötöntä, niin niistä kuitenkin semmoinen 97 000 todennäköisesti haluaisi olla töissä. Omaa työkykyä vastaavissa töissä, sellaisissa töissä, joihin heidän terveydentilansa antaa myöden, mutta töissä yhtä kaikki. Työelämän epävarmuus on semmoinen, mikä näkyy tällä hetkellä paljon. Puhutaan esimerkiksi tästä nuorten työelämään siirtymisestä ja siitä, että onko heillä mahdollisuutta ostaa asuntoa tai opintolainoihin liittyvistä asioista.
kun meidän työelämä on näin epävarmaa, niin semmoinen tulevaisuuteen suuntautuminen tulee vaikeaksi. Kun meidän työelämä on epävarmaa, niin töissä keskitytään innovoinnin sijasta tekemään semmoisia turvallisia asioita, että pidetään kiinni niistä entisistä jutuista. Eli tämmöinen niin kuin epävarmuus ja sitten myöskin se, että kyllähän niin kuin jokaisen pitäisi nykyään varautua omassa arjessaan siihen, että se työttömyys voi tulla omalle kohdalle. Et sen pitäisi olla kansalaistaito, että jokaisella on hallussa se, että miten omaan työuraan ja miten sitä omaa työttömyyttä miten siihen voisi varautua. Ja sitten mä haluan vielä mainita sellaisen, että kun on paljon ihmisiä, jotka puhuu pätkätyöurasta, niin mitä jos me ruvettaisikin puhumaan pitsityöurasta? Eikö se olisi tosi paljon kauniimman näköinen niin kuin ajatus kuin se, että pätkissä ja sitten on aina pätkällä tai katkolla tai jotain muuta se työura? Miten työttömien asemaa voitaisiin parantaa? No yksi sellainen keskeinen juttu on se, että työttömyyteen liittyy valtavasti taloudellista epävarmuutta, joten katkeamattoman toimeentulon ja tämmöisen esimerkiksi etuudelta siirryttäessä töihin tai työn päättyessä, niin siitä siirryttäessä etuudelle, niitä prosesseja tulisi sujuvoittaa niin, että ihmiselle ei tule tilannetta, jolloin hän ei tiedä, koska hänelle seuraavan kerran olisi tulossa rahaa. Tämä liittyy myös esimerkiksi työllistymiseen siinä suhteessa, että jos sä oot etuuksilla, jotka on aika kuitenkin varsin niukkoja Suomessa, ja sitten sä esimerkiksi siirryt semmoiseen duuniin, mihin sä saatat tarvita vaikka turvakengät, tai sun pitää mennä jonnekin kauemmas, että sä tarvit auton, tai se liikkuminen vaatii esimerkiksi bussilipun, ihan näinkin pienen asian, niin pitäisi olla se, että sen pitäisi onnistua sujuvasti niin, että se ei tarkoita, että jos sä menet töihin, niin sä oot 2 viikkoa syömättä ruokaa tai syöt vaan kaurahiutaleita. Eli katkeamaton toimeentulo 1. No sitten toinen on tämä, että ei kukaan kysy kesäloman jälkeen ihmiseltä, kun se tulee takaisin töihin, että osaako sä enää sun duunia. Ja kuitenkin on niin kuin näytettävistä tilastoista, että työnantajien mielestä jo lyhyt työttömyysjakso, kuukauden työttömyysjakso, 3 kuukauden työttömyysjakso saa aikaan sen, että työnhakija on epäilyttävä. 80% Suomen työpaikoista menee ihmisille, jotka on jo töissä. Miten yleistä työttömyys on? Jos me niin mietitään siitä näkökulmasta, että meillä on melkein 300 000 työtöntä Suomessa ja me suhteutetaan se työikäiseen väestöön, eli 18-64-vuotiaisiin, niin se tarkoittaa, että lähes joka 10. suomalainen on vuoden aikana siinä tilanteessa, että ei ole töissä tai on työtön. Ja se siis tarkoittaa sitä, että se on varsin yleistä, johtuen kuitenkin tästä äsken mainitusta aiheesta, eli siitä, että töissä vähän niin kuin kuuluisi kaikkien olla, ja siitä, mistä tekin puhutte, että ei tunne häpeää siitä, että ei ole juuri nyt töissä, kun ei ole vaan päässyt töihin tai päätynyt töihin. Ehkä mä niin kuin vielä sanoisin niin päin, että kun moni tuntee nimenomaan siitä häpeää sitten sanoo, että en mä oikeastaan haluaisikaan olla töissä siinä tilanteessa, kun oikeastaan kuuluisi sanoa, että kukaan ei ole huolinnut mua töihin ja se ottaa mua päästä. Niin joka 10, kun on työttömänä, niin se tarkoittaa sitä, että jos meillä olisi vaikka futisreenit ja siinä on 10 ihmistä kentällä, niin joku niistä on jatkuvasti niin sanotusti vaihtopenkillä omassa työelämässään. Eli vaikkei se kertoisi sitä, niin näin se menee. Tokihin, jos nyt ajatellaan, että tätä rupeaa miettimään tilastojen kannalta, niin ne myös kuplautuu niin, että tietyissä porukoissa on enemmän työttömyyttä ja toisissa vähemmän. Kiitos Peppi, tämä oli hauskaa ja ilo. Kiitos, hei tsemppiä teille työnhakuun.